Yo, katso mun penkistä, mulle naurettiin, mut ei naura kukaan enää. Salitreenit on toinen toista vaskempi. Eka kerta salilla oli lihava, aivan pihalla söis paskaa. Kunnes aloin termin vedä käteen ihalla, halusin limasta verta. Ei mikään ole ilmasta, rummut maksaa tuhansia, mä niihin rahat tuhla, sinne tarvii muuta. Menetin mä elämäni ja mä näin eka kerta roinatanin. Anna kehoni muuttuu lihaksiksi. Keho kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa. Niinku Arnoldin ei oo tullut vielä mitään vastaavaa vastaan. Treeni, piikki ja lepoa, ei puoli paloilla, vaan puoli teholla. Matti juuri ja roinataan, uskalla kokeilla, se tekee susta voimakkaan. Mä vedin testo niinku matofakin. Mä tahdon olla ihan vitun iso vastata saatana. Sit mä dikkasin ja akat kuolasin. Ne katto mun haukka ja huulihansa kiimasesti nuolasin. Hakkan jonkun kanan, aivan sama, laseran termin. Haukka sairaala. Mä pidin taukokamas, mut se ei kannata. Taukomatta kasvaa kana ja lohke tammalta. Syön aamupalalla paska ja iltapäivällä pasko jopa 3 kiloa nautaa, jonka jälkeen lähden salille, hiljentyy mun retriitti. Anna mulle rahaa, semmoista paskaa, alkaa lihas kasvaa ja rasva palaa.